Littana kertoo tosi tarinan Kiinassa kiellettynä lapsena syntyneestä Jenny Chenyestä, joka oli hyljeksitty, parjattu, kiusattu ja muutti sitten Suomeen perheensä kanssa ja päätyi täällä lapsitulkiksi ja lapsityöntekijäksi. Kirja kertoo siitä, millaista on kasvaa kahden varsin erilaisen kulttuurin ristipaineessa. Millaista on, kun kotona vanhemmat omistavat lapsensa työntekoa varten, mutta ympärillä lapsia lellitään, viedään harrastuksiin, paapotaan. Millaista on kasvaa vieraana, vieraassa maassa? Tämä on liikuttava tarina, tosi tarina, ja mielestäni jokaisen opettajan pitäisi lukea tämä, ja oikeastaan kenen tahansa, joka on kiinnostunut eri kulttuureista ja tästä kansainvälisestä elämästä. Littana, kielletyn lapsen tarina.